level 1 jota. Joti. Noobi joti. Noobi joti tulee heittää noobi jota. Käytti pulle. Vittu. Mä en heti nyt reagoida. Jes. Eispä mennyt dotkeen. En ehdi. Comboed! Yes! Yes! Vitun nätti oli. Onks sulta saa rakee mulla on, on, on. Mut se lentää ihan vitun paskan paikkaa. Niin lentää. Sitä on silti kivaa katsoa. Täytyy saatana vehtää taas ulkona vitu wiii. Anakin se tulee tuolla. Nyt siellä on kolme sinilevystä. Käy. Mulla on taas choke. Veista sit. Mitä? Et näkö veistannukkaan, kun siellä ei stone dogun salamalla. Vittu, mä jäin toihin tykkeihin kiinni. Ei mitä, se kuolee nyt. Eikä kuole. Se on hyvä pelaaja. Jodalta meni alat alta. Mm. Täällä on Leija. Miten sä voit lungea tollasen matkan? Nyt sä teet virheen, kun sä hyppäsit sen vitun kärryn yli. Vitun helppo lyönti siihen. Yrittää me johdata toi ainakin koko ajan. Varo, ne tulee kaikki sieltä. Okei. Okay. Luke vaan jahtaa mut. Mä taisin kuolla, jep. Mä en vitun chokki, kun se bugaa. Pelasin vitun tyhmä, mä mietin, että mä olisin saanut ton chokki, mutta ei se tietenkään vittu, se vaan stackerassa vittu. Tuu repu, se on vielä epicenter, jep. Jep. No sen tää on tasainen match. Tuo ainakin ei ainakaan halua kuolla kauhean helposti. Tu sä oot yksin, siellä mä oon ihan vitun kaukana. No ei se mitään. Anni noin sieltä. No pystyy pelaa sen sieltin takia. Vittu, toi Luken Extended to Repul, se ottaa kauas! Niin ottaa, mä käytän sitä. Ja mä oon Stagger. Nyt se... Ei, se ei edes tehnyt forcea, vaan se löi, kun mä oon 8 metriä jo ilmassa. Löi vaan siihen vittu ilmaas. Naurettava. Jos, mä tarvittiinkin tuohon OP. Kiitos, Doku. Mä hittasin 2 kertaa sitä trussurkella. Ainakin tuo animaatio tuli 2 kertaa. Vitun outo. Solo näkee, mut... Olis tää juoda se 200 levun. Helppo. Ah, vittu.
tulee lukea sen. Ai, jep. Luke kuoli. Teki vitun tyhmä virhe. Yes. Osuit sä siihen? Osuin. Ei, vittu mä törmäsin. Yes. Ei mitään, mä sain sen tolpit. Hookswing Dashilla. Mä äsken otin Stackerin Anakinin pullista. Like, bro. Jäänny vittu, vittu mainteri. Kannatti varmaan lyödä siihen. Kannatti varmaan lyödä mua, kun mulla ei ollut staminaa, niin kävi tolleen. Mä kuolin, mä niin vittu kuolin. Voi vittu stackeri. Mä tapulpärään dotkeen ja mä stackerin. Come on, Palpi, ota se! Ei se saanut sitä. Mitä vittua? Onks sun sarge? Mä oon mindrikissä. En pysty. Nice. Miks et sä räjäytä sitä? No niin. Jodalta extra HP, vittu. Heitä nobivani sinne. Mä tykkään, kun porukka hyppii tässä pelissä. Vittu helppo tuolla lisärangella. Ois pitänyt vittu arvata. Miks mä dassasin tuohon? Ei, mä oon tietysti tässä nyt se vittu. Ota, jes. Sitten mä sanon sen jalkoja alta. Mitä mun Saberthrowille tapahtuu? Ei vitun paska timingi. Pullikartili. Hypi vaan! Et sä oppinu vieläkään! Lyöstä ei. Ota satu se pysy siinä. Saatiin. Mä sain sen blokin läpi. Mä oon reikattu sen dashinsa mun. Ei vittu toi tappo. Oi. No Chewbacca vara. Chewbacca on se. Jaa, vittu ei mukaan olisi yllä. Äijä melee, että... Onneksi vedit ton ohi. Aha! Me tulee mikä stalkeri toi oli? Jep, mä huomaan. Ai. Oi vitu repuls. Ota siitä reistä kiinni. Yes. Ei vittu toi repul, se tuli hyvä aikaan taas. Ah, mä keppasin rein 2 kertaa tolla Glorassilla. Ihan vitunne. Yes. Yes. No vittu vittu se mua ampuu. Selkä. Mä en tehnyt mihinkään. Ah, mä mind-rikas, fuck. Mitä tää tekee?
Mä en tiiä. Hyppä! Karku, choukki. Ei, mun selkä tämäkin. Mut pullattiin pois tosta, mä olin just osuu vittu lukeen. Kolme levuu maulille. Ei huono peli oikeesti, vittu mä dominoin maulille. Jumalauta sä sait skorea. Jumalauta mä sain skorea! Mm. Mä olisin saanut joku vitun 13 tonnia, mutta... 20 kans. Not bad, vittu.